Hei, olen Hanna Salo ja vien teidät tutustumaan Varalan urheiluopistoon. Varala on tunnettu monipuolisesta liikuntatarjonnastaan, ammattitaitoisesta henkilökunnasta ja kuten näette, upeista maisemista. Suomessa on 11 urheiluopistoa ja Varala on yksi niistä. Varala sijaitsee aivan Tampereen keskustan läheisyydessä. Opistolle pääsee mukavasti omalla autolla, bussilla, kävellen tai vaikkapa tilaamalla vesitaksin. Nyt pääsemme tapaamaan Varalan urheiluopiston rehtoria Kimmo Siraista. Terve. Terve. Mitäs Varalaan kuuluu? No Varalaan kuuluu kiitos oikein hyvää. Me tultiin istumaan tähän tosi kauniin rakennuksen verannalle. Kerrotko vähän siitä? Joo, rakennus toimii nykyään Varalan liikuntamuseona ja rakennus on tehty 1892 tehtailija Liljeruusin toimesta hänen kesähuvilakseen. Rakennuksen hirret on tuotu Kangasalta Varala-nimisestä kylästä ja siitä nimitys Varalan urheiluopisto. Varalalla on todellakin pitkät perinteet ja mielenkiintoinen historia. Kerro siitä vähän vielä lisää. Varala on Suomen vanhin urheiluopisto. Opisto on perustettu vuonna 1909 vahvojen asiansa uskovien naisten toimesta edistämään naisten liikuntakasvatusta. No, vuosi 1969 oli merkittävä vuosi. Opiston päärakennus valmistui silloin ja toiminta muuttui ympärivuotiseksi. Myöskin ensimmäiset miesopiskelijat pääsivät opiskelemaan 70-luvun alussa. Siihen saakka opiston pääovella oli kyltti, miehiltä pääsy ankarasti kielletty. Entäs sitten nykypäivä? Minkälaista toiminta Varalassa on tällä hetkellä? Koulutustarjontaa pyritään monipuolistamaan jatkuvasti. Vapaa-ajan kurssitoimintaa järjestetään lapsista aina sinne ikääntyneisiin saakka ja myös erilaiset yhteisöt ja yritykset käyttävät opiston palveluita monipuolisesti. Moikka! Mä oon Hanna ja mä tulin tutustumaan Varalan toimintaan. Moi! Mä oon Katja ja oon täällä liikunnanopettajana ja parhaan käsityksen meidän toiminnasta saat, kun mennään tonne oppilaiden tunniin. Selvä. And now I'm telling you I may be awake, but I never really opened up my eyes. I may be awake, but I never really wanted to rise. And I don't care if you go, I don't care if you go, I don't care if you up and walk away and just leave me with the wave in the dark. No niin, alkoihan sekin sujua, kun saatiin asiantuntevaa opastusta. Varalassahan voi opiskella liikuntaneuvojaksikin. Pitäisiköhän harkita? Ei vaan, nyt jatketaan matkaa. Varalassa on laadukkaat liikuntatilat, jotka mahdollistavat monipuolisen liikkumisen kaikille ikäryhmille. Ulkoliikunnassa hyödynnetään Pyhäjärven läheisyyttä ja Pyynikinharjun upeita maastoja. Majoitustilaa on 180 henkilölle sekä luento- ja kokoustiloja erikokoisten ryhmien tarpeisiin. Ravintolasäteessä nautitaan terveellisistä ja maukkaista noutopöydän antimista ja illalla rentoudutaan rantasaunoilla. Perheille Varala tarjoaa perhesporttipaketteja hiihtolomalla, pääsiäisenä ja kesällä. Perhesportin aikana koko perhe pääsee nauttimaan yhdessäolosta ja rentoutumaan arjen kiireistä. Monet ikimuistoiset hetket vietetään myös kesän sporttileireillä, joilla hauskaa tekemistä riittää aamusta iltaan. Aikuisille Varala järjestää erimittaisia liikuntakursseja, kuntoremontteja ja terveystreffejä, jotka sisältävät aktiviteetteja jumpista kuntosali- ja vesiliikuntaan. Pääosassa ovat hyvinvointi ja iloinen yhdessäolo. Yli 60-vuotiaille järjestetään omia kursseja, joilla otetaan huomioon ikääntyvien tarpeet. Yrityksille Varala tarjoaa tarpeiden mukaan räätälöityjä kokous-, koulutus- ja työhyvinvointipäiviä. Täällä on mukavat tilat myös rentoutumiseen vauhdikkaan päivän lomassa. Mennään nyt kahvila Annaan jututtamaan muutamaa opiskelijaa siitä, millaista on koulunkäynti Varalan urheiluopistolla. Millainen on sellainen normipäivän kulku? Se on 7 ylös, aaminen 8, sitten on aamupäivän liikuntaa tai luentoja, mitä nyt ikinä onkaan tunteja. Lounas siinä puolelta päiviltä, vähän joran kahvia ja sitten iltapäivätunteja ja 4-5 aikaan ruoka taas ja
sitten illalla vähän aikaa lepoa ja sitten ehkä vielä vähän tänne liikkumaan näihin Varalan omiin tiloihin. Täällä on hyvät mahdollisuudet harrastaa kyllä illallakin. Joo, minkälaisia luentoaineita? Perustutkinnolla on anatomia, valmennusoppi, didaktiikka, sitten tietysti urheilulajeista jonkin verran teoriaa, mutta meillä ei ole ollenkaan mitään tämmöisiä normaalia kouluaineita, mitä on sitten peruskoulupohjaisella tutkinnolla. Peruskurssi on auttanut sitä, että on oikeasti kehittynyt kaikissa liikuntataidoissa, kun on tullut toistoja tosi paljon. Että kyllä nyt on valmis kaikkiin pääsykokeisiin keväällä. Liikuntaleikkikoulut ovat sporttileirien ohella yksi Varalan suosituimmista lapsille tarjottavista palveluista. Liikkareita on järjestetty Varalassa jo 90-luvun alkupuolelta lähtien ja täytyy sanoa, että tämä on ollut ehkä yksi hauskimmista, ellei jopa jännittävimmistä hetkistä. Älä ole vihainen, tuu meidän antaan. No okei. Varala teki vaikutuksen monipuolisuudellaan. Oli mahtava todeta, mitenkä henkilökunnan innostuneisuus näkyy kaikkialla. Mulla on ollut aivan mahtava päivä ja olen monta kokemusta rikkaampi. Toivottavasti viihdyitte matkassani. Nähdään Varalassa!